sinivalot vilkkuu edessä. Mitäs täällä on? Mikäs täällä on homman nimi? Mikä on homman nimi? Se Mr. Tokmanni. Onko Mr. Tokmanni pysäytetty? Ei, löytöteksi oli pysäytetty. Aika jännä. Löytöteksi oli pysäytetty. Nää hiljentää heti, kun ne näkee. Ne ihmettelee, mikä on homman nimi. Joo, löytöteksi oli pysäytetty. Joo. Tämmönen video tähän paikkaan. Mun mielestä tää on ihan hyvä katkaista tähän. Tästä ei tarvi mitään pidempää hommaa vääntää. Oikein hyvää päivänjatkoa vaan kaikille.